Glitterpetsopit ylpeänä esittävät uudet ja itse muokatut petsit. Moi! Täällä Glitterpetsopit. Ajateltiin tehdä video uusista ja itse muokatusta petsistä. Sisältää myös vinkkejä muokkaukseen. Sitten ajateltiin tehdä yhdessä sarja. Mut kommenteissa sais toivoa sarjan nimeä ja MSPn kautta onnistuu toivominen. Molempien kautta onnistuu. Nimet ovat Tiikerikakku kokonaan pienellä, Hennu H isoilla ja Hennu väli H ovat ne nimet. Emme vastaa kommenteihin tai viesteihin. Katsomme silti ne ja katsomme mukavimman kommentin tai viestin. Sarja ei ole luvattavissa, mutta yritämme parhaamme. Aloitetaan. Siis, No niin. Nyt ensimmäisenä tulee Pinki. Ja hänen parinsa. Serafiina. No niin, kommenttien kautta voitte äänestää tätä paria voittamaan tässä Videossa Niin, YouTuben tai mahdollisesti myös Movistar Planetin kautta, jos sinulla saattaa olla siellä ukko. Pinki, eli minä, on muokattu glitterillä ja laitoimme hänelle timantit silmiin. Serafinalla on glitteriä sekä tarrot ja hän on mielestämme täydellinen. Laitoimme puhelintarroja tai no niin, ja kynsitarrollakin onnistuu. Ensimmäinen pari. Kiitos. Eli voit äänestää ykkösparia sanomalla kommenteissa pari ykkönen. Joo, muistakaa äänestää voittoon ihan teidän suosikki. Ja katsomme, kenellä on eniten pisteitä, niin se pari voittakoon. Seuraava pari. Rarity Ja Valtsu. ja Valtsu. Valtsu ei ole poika. Mutta se on tyttö, koska se on valas. Tämä Rarityn pyrstö on muokattu kiiltävällä sinisellä kynsilakalla ja laitettu kynsitarroja, en tiedä miksi. Joo. Rarity. Hiempi. Joo. Valtsun Vesiloiskeet. ja vesiloiskeet ovat laitettu samalla lailla sinisellä kiiltävällä kynsilakalla. Sekä hänen tähti on pantu tavallaan läpinäkyvällä kynsilakalla, että se kiiltäisi. Okei, jos haluat tämän parin voittoon, äänestä pari 2. Joo. Jos tämä on sinun lemparisi, äänestä pari 2. No niin, voitte mennä sivuun. Sitten tulee Seuraava pari. Tipi ja Diamond. Siis anteeksi, Glitter. Menin ihan sekaisin teidän nimissä. Tipi on muokattu kynsitarroilla useassa paikassa. Diamondilla on laitettu nokkaan sekä jalkoihin kynsilakkaa. Vaaleanpunaista kynsilakkaa, mutta se ei hirveästi näe. Sitten se on glitterinen ihan tavallisesti ja sillä on laitettu tuollaisia helmiä. Ja se pyrstön on laitettu pääsiäissulka. Jos haluatte saman näköisen, hankkikaa Tiimarista tai jostain kaupasta tuollaisia tarroja. Ja sitten pääsiäissulka. Vaaleanpunainen pääsiäissulka. Tämä on aidos. Nuo ovat kynsitarroja helposti saatavilla. Jos haluat tämän parin voittoon, äänestä pari 3. Äänestä pari 3, jos haluat tämän parin voittoon. Sitten ilman tähtipari. Osa ja Roosa. Tässä on meidän Roosa ja tämä on Oosa. He ovat samannäköisiä, mutta he muokattu ihan eri tavalla. Joo. He ovat pari 4.
Jos haluatte tämän parin voittoon, äänestäkää numero 4. Äänestä pari 4. He ovat illan tähtipari, joten toivottavasti, siis jos tämä oli teidän suosikkiparinne, äänestäkää voittoon. Näytämme vielä kerran kaikki parit. Eli Odotas. Pinki Odota, ei. Joo. ja Serafina. Valtsu ja Rarity. Sitten meillä on 3. pari meneillään. Tipi ja Glitter. Ja viimeinen pari. Illan tähtipari Roosa ja Oosa. Eli nämä kaikki parit voitte äänestää. Ja illan tuo muokkausvinkki on, sinä voit hakea tuollaisia kukkia tiimarista, GV-gallerian tiimarista tai ihan mistä vaan tiimarista. Glitter-osastolta löytyy tuollaisia kukkia, valkoisia, sinisiä ja vaaleanpunaisia. Sopivat ihan mihin vaan. Siinä oli päivän vinkki. Toivottavasti piditte. Kiitos. Glitter Petsapit kiittävät, kun jaksoitte katsoa videomme. Muistakaa siis äänestää MSPn kautta tai YouTuben kommenttien kautta. Lähettäkää viestiä Tikkerikakulle tai Hennuhoolle. Kiitos. Näytämme vielä, miten Tiikerikakku ja Hennuho kirjoitetaan. Ennen sitä kuitenkin sanomme, että olemme niin kiitollisia, jos muistat samalla äänestää sarjan nimeä, jos onnistumme laittamaan useamman YouTubeen. Toivoisimme myös, että saisimme, Glitter Petsapin tai sen Glitter Petsapin isä osaa ladata YouTubeen, joten katsomme, jos voisimme tai hän jaksaisi ladata sen koko sarjan. Teemme käsikirjoituksen vielä myöhemmin siitä, kunhan saamme tietää, että käykö se meidän isälle. Ja tässä olivat vielä ukkojen nimet. Tiikerikakku kirjoitetaan kokonaan pienellä ja yhteen. Tiikerikakku. Sitten Hennu H kirjoitetaan isoilla, mutta ei yhteen. Hennu on yksinään. Sitten tulee väli ja H. Se on isoilla kirjaimilla. Sori, kirjoitettiin äkkiä vastaapilolla. Tämä kato, meillä oli hieman noin. Muistakaa vielä parit. Pari 4. Oosa ja Pari 3. Pari 2. Ja siis anteeksi, pari 1 ja pari 2. Muistakaa äänestää. Kiitos vielä kun katsoitte. Toivottavasti näemme taas pian. Heippa!